Suomessa saa koronarokotteen ihan kaikki, mutta tietysti siihen menee vähän aikaa ennen kuin kaikki sen saavat. Rokotusjärjestyksen on määritellyt valtioneuvosto ja sen mukaisesti sitten edetään näissä eri ryhmissä eteenpäin. Ihan ensimmäisenä rokotusjärjestyksessä olivat terveydenhuollon ammattilaiset, jotka työskentelevät koronapotilaiden kanssa. Ja siihen ryhmään myöskin sitten kuuluivat hoivakotien henkilöstö ja siellä asukkaat. Ikääntyneet ovat ikänsä puolesta jo suurimmassa riskissä sairastua vakavasti koronaan tai kuolla. Heitä rokotetaan ikäryhmittäin vanhemmasta nuorempaan. Ja sitten ovat nämä kaksi eri riskiryhmää alle 70-vuotiaille. Ja ensimmäinen ryhmä on sellaiset, joilla on taustasairaus, joka altistaa vakavalle koronavirustaudille. Ja sitten toiset, joilla on myöskin näitä taustasairauksia, mutta se ei ole sitten niin vakava altistava tekijä kuin tässä ensimmäisessä ryhmässä. Tiedon siitä, kuuluuko näihin riskiryhmiin, saa omasta terveyskeskuksesta tai hoitavalta lääkäriltä. Näiden iäkkäiden rokotusten ja riskiryhmien rokotusten jälkeen rokotusjärjestystä tarkennetaan ja täydennetään rokotusten edistyessä. Minä olen Mia Kontio, THL:n johtava asiantuntija. Kannustan sinuakin ottamaan koronarokotteen. Vastauksia usein kysyttyihin kysymyksiin löytyy osoitteesta thl.fi/koronarokote.